No niin. Nyt startataan. Näin on, jatketaan. Jatketaan kohti startattiin, niin startattiin sieltä tota Porvoosta. No niin. Ei näytetä pienemmille huonoa esimerkkiä. Toi on just sitä, että ei pidä näyttää. Mikä se siinä? Toi on se HV-3781. Se on HV-3781. Ja siinä pääsee yhdessä kymmentä liittyä. Saanko lättää tulla? Sama huippunopeus kuin lättää. Se on siinä kaisteena. Se on muistomerkkinen. Ei se ole siitä liikkunut vuosikymmenikin. Varo sitä kameraa. Se merkki oli HV, mikä se oli? HV3. HV3. Lempi pitäisi olla Heikki. Aha, sen nimi oli Heikki tuo hörmätus. Lempinimi siis, koska tuo rautiharrastaja aina tietää. Okay. Ja itse olen rautiharrastaja tiedä kaikki. Niin kuin se puheenjohtaja on vaan kaveri. Niin, se on joo. Heikki nimeltä, niin on. Olisiko ollut? Mä en muista, mulla ei nyt ole sitä listaa mukana, niin en voi tarkistaa, onko se Heikki vai mikä. Kato, tossa näkyy nopeus. Tästä muuta näkyy. Tossa näkyy ilmeisesti joku lämpötila. Moottori. Nopeus. Siinä niinku jarrupaine juodut tää talo oikealla puolella. Voi seuraa lähtää onko jarrut. Tuo viuhkomittari toimii. Nopeusmittari toimii sieltä. Mä en katso, kuinka kova mennään. Viuhkomittari tosta. Tää on käsi. Ei oo mekaniikkaa. Kiva sit kuljettaa niinku tästä kun se ajaa. Kiva ja rankka sateella. Onko se niinku lämmitys vähän tossa? Tollinen se on. Vähän kovempi sarja johtuu oikein kunnolla. Ei vaan edes takaisin. Nyt ei tarvi, koska nyt on kuivaa. Niin. Ei se on niinku ikkunan lämmitys. Saattaa ollakin. Kato, että kuski näkee taas vaikka sillä eteensä. No ei sinne säätö yllä, se on tosiaan. No ei tarvitse ottaa. Ja sitä paitsi niin ei olisi muutenkaan saanut koskea. Kuka ei ole kieltänyt? Joo, ja varo sitä kameraa edelleen. Mistä? Mennä. Jaa, mennä tuolla ikkunan se kussi. Pyyhkiä oikeesti. Ei viuhkaa. Okei, se on nyt samassa asennossa. Aha, se asento vaihtuu siellä vaihteessa. Siis kamera. No niin, sä. Tupla SR2-kone. Nopeesti! Siinä oli RX-sarjan ravintola vaan. Nopeesti! Siinä näyttää se uusi vaunu, se on vihreä keltainen opaste. Punaista. Sä voit palata tuon peilistä eteenpäin, jos sä et näe siinä peiliin. Jos olet vähän ylempänä, niin sä voit katsoa siitä peiliin, niin näkee eteenpäin. Vitsit viekö, jos tarvitset katsoa numerot? Tuli niin puun takaa se juna, niin ei ehtinyt nähdä. Peilit joskus katsoa. Niin, et nähnyt, että mikä numero. Suomessa koet, että ravintola-alla ei ollut ERD, vaan RX. Nää rakennettiin ne IC-ravintola-alut, eli noin RX. 8892. Ei nekään mitään uusimpia vauhtia ole kyllä, mutta kyllä ihan hyvin kulkee. Siinä on hyvin. Just se, nimenomaan. Tämä on huoltoja kyllä. Mitä on? Tämä on huoltoja. Missä on liittynyt viitettä sitä, että kohta tullaan. Mä en suosittelisi, että painaisit sitä. Älä näin, pois siellä jarru. Se on se kuolle, NS-kuolleen niiden kytki. Mistä pitää painaa, ettei juna ei pysähdy, mutta jos kaksi kertaa painaa samaa polkita, niin voi olla, että juna lakkaakin kulkemasta kokonaan. Se on Kaneesta huippunopeusta tämmöinen 8. 95 on se suuri sallittu nopeus, mutta sitä vauhtia ei tällä osuudella voida ajaa. VR-ilä on tullut lupia. Kaikki ne se edes
saat mä kuulta sen kiskolle uuri. Lujaa mennään kuitenkin. Tuplana. Näin oli kaksi runkoa. Mikä se toinen takaa? Oho, mikä toi runko teki? Mitä? Se jostain minusta pääsi tuolla peiliin. Mitä sanoit? Se käänsi tuota peiliä jostain arvista. Oh-oh. Ei täällä oo mitään nappia, jos painaa. Mitä sä menet tekemään? Sä laittaa peilin noin nyt siitä, jona näet. Vaikka hän äsken painoi tuota kuolleen miehen pikkua. Ei sen pitäisi vaikuttaa peileen mitenkään. Tai en mä tiedä. Vai vaikuttiko se edellisen juttamme? Se meni niin vinhaan haukun, niin 160 oli. Tai ainakin yli 100 toi S4-pari. Samalla osoittaa johon. Ei se kyllä osunut sinne. No, sanotaanko, että ilmavirtaus taisi työntää sitä hevosta? Niin kun se menikin kovaa vauhtia. Näinkö mä oikein? Sieltä on kohtalassa raidetta kaksi pitkin. Uusi juna. Kattoo, siinä on kaksi vihreä. Just meni. Kohtalassa. Itse kuti S4, niin pitää olla kaivinkoneen. Mitä seuraavaksi? Pendolino. Kaivinkoneen oli Ei sitä kyllä
ihan tosta vaan auki sanoa. No kato, se tulee kaupunkirata pitkin Helsinkiin. Se on se jännijuna, joka lähti Keravalta, niin... Mennään kuin... No, se menee vähän hitaan, kun se pysähtyy kaikilla väliasemilla. Pysähdytään vaan... Enää kaksi pysähtyä, kun ollaan Vasille jollain perillä. Mites siellä? Mikä M? Mitä sanoit M? Se, joka sanoo, että hän istuu tossa, niin... Tossa vai? Tällä pojalla on lupa. Meni jo nyt siinä. Tällä pojalla on lupa istua. Ei, tanskuu. Nyt me lähdetään pois, kun meni tolleen. Niin saa tolleen. Mikä konetyyppi se oli, mikä sä sanoit? Vaikutus vaan 321-2. Niin tietenkin. Huomaatko, minkä takia noi, tää silta, jota ei oo käyttänyt yksikään juna, on pitänyt mennä töhrinään? Mä ihmettelen siis oikeesti. Niin pitää sotkea joka paikka. Kyllä nyt, varsinkin nuoriso ja just tämmöinen, joilla ei ole tekemistä. Ja mä mietin, että minkä ihme takia, saako joku kiksejä siitä, että mä, ja saako joku mielihyvää siitä, että sotkee? Saa. Näköjään, meitsi ei kyllä saa. Meitsi pikemminkin pitää huolta, että kaikki on siistejä. Juniini kanssa näet esille, että jos joku juna odottaa kunnostusta, tai on seisonnassa, niin en sotke. Mä korjaan sen käyttökuntoon. Tekisin mieluummin niin kuin töhrisin. Joillain kato ei oo tota... Ei osaa käyttää maalaisjärkeä, niin... Sitten myös näkyy. Niin mun piti porkkanasta lukustettua. Miten erottaa teidän 89 myös ovien määrästä? Koska teidän kasissa on 4 yksittäistä ovea ja välivalossa eivät keskiovea. Välivalossa on päätyovet ja moottorivalossa yksittäiset ovet. Eli 4 ovea per sivu, mutta teidän ysissä onkin tuplasti enemmän. Moottorivaunussa on tuplaovet niin kuin S1:ssä. Ja välivaunussa on tuplaovet, jopa keskellä päädyissä yksittäiset ovet. Eli 8 ovea per runko. On aika paljon. Siinä on yksistä eroista. Plus se, että porkkanoiden ykkösluokassa niin penkkiäisyys on väliä. Siellä se on silleen, että toisella puolella käytävän yksittäiset penkin, toisella puolella tuplapenkin. Siitä kerrot, sekin on se erikoisporukka. Me pystytään pikkurilaan. Joo, kyllä. Tiedän. Käytkö siellä? Jos tulee, jos se ei tuu, niin sitten ei tuu. Yrittänyt tai ei laiteta. Mitä ei ole ehkä pitänyt laittaa. No. Minkäs teet? Ollaan kuitenkin matkaa kuitenkin lopuillaan. Ennen loppumatka aikana kyllä kuunnee sitä. Liikelle paikoista kyllä. No, niin kuin nyt mä tiedänkin. Mä kekkasin miten voidaan siirtää nämä tikkurat sun muut pois puheenaiheesta. Mennäänpä inkooseen. Kun sinne halusit. Siuntio, no sori mä unoin. Siuntion asema. Siin on se just semmonen DM8-sarjan porukkana. Mä en tiedä, että se on DM9. Mitä? Se on DM8. Tuolla on DD12 ja 2 puurokosta laulua. Paikallisena on siihen kävi laajettiin kirkkonummi Karjalille paikallisiin kenettä. Mutta sitten se on 3 raidetta. Siellä on ollut enemmän aikaisemmin. Se on nykyään vain 2. Tuo on ollut. Tuo on kirkkonummi tää. Jos tarkoittaa tätä, tää on Puohimäen seisakin Siuntiosta 10 kilometriä itään. Se Puohimäen seisakin tässä on vuonna 84. Siinä on vihellysmerkki. Kilometrin loppa ja aika mitä toi seisake? Noi, nyt on toi tikkurimaa. Kyllä. Toi Puohimäen seisake. Se on niinku, mitä mä sanoin, 10 kilsaa Siuntiosta itään. Se on niinku kirkkonumme. Lähellä kirkkonumme. Hetkinen. Haluatko nähdä kuvia niistä vaatimattomimmista seisakkeista, mitä Suomen rataverkolla on? Joo. Mä voin näyttää sulle. Tuuppa kattomaan. Jyväskylään menee siinä. Se on Suomen vanhin pendolino. Mistä tiedät? Numero 7601. Eiku? 7401. 7401. Se on, kato ne vaunuthan on numeroitu 7106, 720,
7650. Onko toi vanhimmasta vai uusimmasta päästä? Toi vanhin kaikista. Toi numerothan on 7601705071403017201. Kyllä se oli nahkapenki. Sulla kutsui Mikkelistä ensinkin heinäkuun 12. viime vuonna. Siellä oli, se oli hieno. Mikkeli asema on hieno. Kyllä. Se on, mä oon käynyt siellä, se on hieno asema. Nykyaikainen moderni. Kyllä se on tosiaan, se on noin puurunkonen. Kyllä sit täytyy kuvata, niin sitä puurunkonen. No, niin piti näyttää, että se kuvasit vaatimattomasta ei saa. Annettaisiinko nuoren mielen miehen vielä kerran istua ennen kuin päästään Helsinkiin? Tässä saattaisiin vähän istua. Tässä. Pääset istumaan. Siinä on kiitos. Joo, parempi on. Se yksi vaatimaton taikasana. Kyllä. Sitä vaan pitää käyttää, niin silloin asiat on hyvin. Kyllä se näin vaan menee. Esi paina sitä. Rapas seisoo. Näkö ne ehkä teuhaa jäädä? Koske. Ei itse koske. Joo. Pesä. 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 Vähän koske. Hänellä oli ehkä lupa. No. Sanotaanko, että... Hän ei lupa istua kyllä. Mutta ei valitettavasti koskea. Kukaan ei oo kieltänyt. Mutta kukaan ei ole myöskään antaa lupaa, jotenka silloin ei voi tietää, että silloin ei tarvitse palata muuhun kokeilun. No just niin. No. Siinä se pointti onkin. No, siitä huolimatta. Sitten kun Kondori tuli kieltämään, niin mä tiesin, että se on kielletty. Sitten mä en enää koskaan. Tadaa! Just niin. Badums. Just niin, siinä se tulikin se vastaus. Niin mä tiedän, että tässä on kuva. Joensuun kontiomekanisella. Se pitää ne lukossa. Lavastella 86, kuvaamalla 85. Katoppa, onko laitoria missään? Oh. Ei oo, kyltti vaan. Se on hiekkaa. Hiekkalaituri. Semmosia meillä on ollut Suomessa vähän enemmän. No kun ei saa ketä, ei olekaan ollut niin ruususen näköisiä kuin voin olettaa. Tuossa on yksi jolakkautettu seisake tuolla Karjalan rannalla. Joensuun kontiomekin osuva. Koska on jossain Piikseen nurmeksi välillä saarnaseita. Ei ole enää olemassa. Semmonen. Kato kun näitä talon asiantuntijoita on ottanut kuvia siihenkin aikaan. Siihen maailman aikaan niin voisi tehdä jälkikäteen ihastella, että kyllä tekivät hienoa työtä. Saivat sen kameran saivat sen kameran nauhalle, mitä mä itse en saa. Mä itse olen vastuutin 94, niin paljon jäi näkemättä. Siellä on iso rättänä. Sama mallinen kuin se. Sama mallinen kuin tää. Kyllä. Tää kuva on pikkasen aikaisemmin. Pikkasen aikaisemmin kuin mitä. Tää on sun. Käsipelillä vai onko se on? Niin tietenkin. Mistä?
Tässä ei oo mitään automatiikkaa. Käsi pitää kääntää. Ai niin ulkolta, ei sisältä. Niin, sisällä ei oo mitään nappia, mistä kääntää. Tämä on kato, tämä on vuoden 62 teknologia tämä laulu. Niin, pitää ulkokautta mennä kääntämään ja saa. Jep. Tässähän tämä Malmin asema. Jännä juttu, tämä länkirilaituri on vailla käyttöä. Sen kyllä huomaa. Onko sä ikinä pysähdytty tässä? On. Niin tarkoitan, että mihin se on. Miten tyyli vuosi sitten, onko se vuoden asiaa on sitten? Mietin, jos tulee joku poikkeustoinen, niin tuossa on pysähdytty sitten. Muutoin on niin kuin, tavallaan. Mä tiedän kyllä, että ennen vuotta 96 on pysähdyttiin säännöksi. Se on kyllä tiedossa. Meitoin, jos mä tulin tuomeen. Ei, kun 95 tuli ensimmäinen. Ja ainakin itse muistaa. Tässä yksi kysymys on mietityttänyt mua viime aikoina. Kun toi Malmilla avattiin toi uusi asema 86, niin milloin se oli avattu? Onko sun tietoa, mitä päivänä se olisi avattu? Ainakin yksi VR-historiikkirja on toi päivänä, että kesäkuussa 86, mutta minä päivänä, sitä mä en ole löytänyt. Mä tiedän yhden asian. Mulla mietin pitkä oli päässä mielessä, että koska se Hyvinkään rakennus avattiin, niin heti koska yhden VR-historiikin, niin mulle selvisi. 22.94. Siinä on hyvä syy mulle kahden viikon päästä mennä käymään Hyvinkään rantettavassa. Niin. Tämä 4 vuotta se Hyvinkään, se on ollut Hyvinkäällä. Siinä tulee, se avattiin 22.94. Se museo siellä Hyvinkäällä, kun sitä ennen tulee esittää rantiasemalla. Niin, mitä rautatie, että museo päivä on 11.8? En tiedä miksi, siinä on varmaan joku syysä. Ehkä sä en tiedä paremmin. Ja säkään et tiedä. Mut siis menee niinkun juhlistavasta merkkipäivää jollain tapaa. 40 vuotta sitten tänne se muutti. Näin kauan se on ollut täällä ja hyvin on mennyt. Mä en tiennyt, että Esan rautatieasemalla oli aikaisemmin musta. Ai sä et tiennyt? En. Ai niin kuin sä nyt on harrastaja. Harrastajalta tietää. Varsinkin ne, jotka on perehtynyt asioilla. Joo, enkä me edes silloin syntynytkään. Niin, se oli vielä auki. Niin, mäkin olin vielä siellä. Mäkin olin, en ollut edes alkio. Vanhemmatkin oli juu, ei ollut siinä just niinku koulujen kynnyksellä. Niin tässä 74 molemmat vanhemmat oli jo koulujäsiä. No niin. Tuplana. Se vääntyi taas. No tietenkin, kun se menee nimin haloon. Niin. Kyllä ei tästä ole, kun se otetaan kukkakin juttuun. Niin tietenkin. Ja siinä tulee se erimäkkisvaikutus. Niin siellä, juu. Hetki on piti näyttää sulle kuva yhdestä se sorata. Etin täältä sinne. Etin täältä sinne 366. Älä nyt kutista se tämän, mä itse ihan luet se likaan. Noita aiheita. No niin. Se yksi juttu. Mä näin siellä Porvoon ratapihalla yhden
romutetun DM7, mikäköhän se mahtoo numero olla? En tiedä, mä en etenkin miettinyt sitä. Mitä et oo? En tiedä. Et oo perehtynyt, mikä se on? En oo kysynyt sitä. Et oo kysynyt, että mikä se on? Jaa. Etkö edes ole yrittänyt tutkia asiaa? Olen mä kuvannut. Mä saatan tästä kuvaa, mutta et oo se tarkemmin. Et tiedä, mikä DM7 se oli numero olla, kun se oli vielä olemassa lautana. Huomaatteko mitä tossa? Missä? Siinä on kuitenkin tää harkko. Ai onko? Meitsi katteli eka, että oho, CMD, se on sinivalkoisen vakuvaali. Ja sit mä katsoin, mutta kyllä mä oon tietoinen, että siinä on painoilla varikko. Pohjolan liikennehän on VR-nä tytäryhtiä. Onks noin nyt noin niitä hienoja autovaunuja? Noin on vanhempia, ne hienot autovaunut on sellaisia kokonaan kaltetettuja kahkerroksia vihreitä tai punavaa. Tiedän kyllä, mutta jotenkin noin nostalgisemman näköisiä sinivalkoiset, jossa yläosa on avoin. Mä oon tullut kokonainen yläjuna. Kun mä kävin kun mä liittää ne tossa. Siinä ne liittää nyt. Kun mä kävin Torniossa yläjuna, niin mä en huomannut, että se olisi peruuttanut tonne. Ei se peruuta. Missä on sitten laituri? Ai tohon, tarkoitatko tohon, kun se peruuttaa? Niin tietenkin, jos tulee Helsingistä peruuttaa sillä tohon. Ei peruuta. No miksi siinä sitten on laimittaa? Tuossa video, mitä mä oon kuvannut, että ne liittää sen puolella, eli sen puolella. Niin tietenkin. No miksi siellä sitten on tollanen laituri? Varmuuden vuoksi. No se varmuuden vuoksi, jos tulee sellainen tilanne, että vaihtoveturi ei ole ehtinyt niitä siirroa niitä vaunuja, niin sitten varmasta voidaan kiinnittää tuossa laiturilla. Ja sitä paitsi ne ihmiset, kun on ajanut ne autonsa sinne, niin pitäähän niiden päästä pois sieltä junasta. Kyllä. Tietenkin, kyllä. Ai, miten se sitten, niin kun se tulee Helsinkiin, miten se saa, onko ne autovaunut ensimmäisenä vai viikana? Taitaa olla, Helsinki tultaessa taitaa olla ekana, muistaakseni. Vai olisiko viikana? Ei ne viikana, Helsinki tultaessa ne on niinku, tai on niinku, katsotaan Helsin etelästä käsin, niin ne on, pohjoista käsin ne on viikana. Kyllä se niin on. No miten ne sen voi tulla? Miten ne sit saa ne purautuu, koska jos on ekana veturi... Niin se veturi pitää jättää pois, sit pitää työntää sinne. Niin, mut jos se onkin ekana, vikana ne otetaan, sit matkustajavaunut hiljaa vaan sitä. No ne pitää sitten siirtää matkustajavaunut, ne pitää sitten siirtää ensin toispäässä, että hei, vielä Helsinkiin. Jotenkin silleen. Helsinki H1914. Se on se junatunnus. Tämän. 1914. Se on tämän. Joo, muuten. Millä perusteella esimerkiksi matkustajavaunuja järjestellään? Onko siihen olemassa jotain? Joo. Onko siihen olemassa jotain selitettä? Ehkä, niin. Ehkä sä voisit selittää, kun sä taidat tietää sitä pikkasen enemmän. Käsittääkseni ihan siinä järjestyksessä, mikä on määritelty aikataulussa. Nimenomaan. Mitä vaunusto pitää olla? Mitkä vaunutyypit pitää olla? Joo. Että mikä junatyyppi kelpaa tähän. Jos ei pystytä käyttämään sitä kalustoa, mitä normaalisti käytetään, niin otetaan sitten vararunko esiin. Sitäkin mä oon nyt käyttävän jonkin verran. Pendolinosta ei starttaa, niin vararunnolla on laajettu sitten. Tai jos ei ole ollut IC-varusto valmiina, niin siihenkin vararunko. Kyllä se on parempi niin. Parempi niin, että, tai se ennemmin kuin laitettaisiin ihmiset busseihin. Joo. Niin. Ja luultava. Kuka sotti kuvan? Älä näytä sitä. Ei sitä. Ei, älä missään näytä sitä sormia. Tuttamasiko? Ei. Onko tää joku harrastaja varmaan? Minä tiedän. Voi olla, mä en tiedä ainakaan heti tunnistanut, että kuka. Siinäkin voi EDR. Niin onkin, niitä on ehkä ainakin joka junassa. EDR, mikä on EDR? Se on se... Tuettobus. Se kaksikerroksinen ravintola vaan. Se uusi konsepti. Oletko sä tutustunut niihin? Mä menen ihan yksin tuosta maalaisen. Mä hirveästi vaunustosta välillä. Sä et ole vaunustosta niin perehtynyt. Jos mä sanoisin vaikka, kysyisin vaikka, että mikä on EIT, niin ehkä sen ehkä saatu tietääkin. En mä tunnistan ainoastaan EDO. Ai se on ainoa. Ainoa! Mikä on EDM? Tiedätkö? Kaksi kerroksia mä kuvaan. Okei. Okay. Kyllä mä oon perehdytty niin tarkkaan. Te tiedätkö mikä on EID? Joo. Se on normi. Kaksi kerroksia. Pitäis olla. Sen pitäis olla se. Joo. Ja oliko se vielä rahtivaunujen järjestelyssä sellainen peruste, että se riippuu, että minne mitäkin tavaraa on tilattu ja kuinka paljon? Onko se näin?
Ainakin mitä mä tiedän, niin suurin piirtein. No meillä logistiikassa opetettiin, että että esimerkiksi kuorma-auto järjestellään niin, että siihen mahtuu tavaraa niin, että se saadaan tietyssä paikassa pois ensimmäisenä ja tietyssä paikassa taas viimeisenä. Niin tietenkin se on. Joo, ja mitä meillä opetettiin ja mitä mä nyt opin niistä, niin noitten lavojen järjesteleminen koon sekä toimituspaikan välillä tuntuvat olevan vaativimpia kuin mitä voisi kuvitella esimerkiksi matkalaukun pakkauksessa. Aina pitää tässä on se toinen vaatimaton seisä. Katos metelin seisäkin välillä Kontiomäki Oulu. Onko laituria? Ei oo, ainoastaan kyltä sokee. Mut leveämpi kivi. Oletteko nähnyt metelin seisä? Ei vielä. Mä tiedän. Löytyy vankkeista. Löytyykö? Mitä? Mitä? Mitä mä käydä katsoa? Sieltä on jotkut käyttäjät poistunut vuosien varrella. Esimerkiksi just Juhani Katajisto ja Mikko Nyymankin oli. Tai kuka Mikko Nyyman kritiikki aikaa pois. Palas oli palattu. Mikä tämän takia hän lähti pois? Oliko se joku syy? Siellä voi ERD. Onko? Ja toi ei kokonaan kakkerroksina. Niin tietenkin. Mistä syystä Mikko Nyyman lähti pois? Oliko hänellä muita kiireitä ja sitä joutui tavallaan luovuttaa korkin suhteen? Mä ainakin näin oletan. Ei. Jotenkin silti. Vai mikä on oikea syy? Vai halusko vaan niille yksinkertaisesti lähen pois? Eikö? Mikä se syy? No, siellä kysyn myöhemmin. Joo, mä mainitsin tossa sen Saksan seinäkkien menomatkalla, että kukaan ottaa sitä kuvaa. Onko nimi Elias Pölö? Joo. Arsuskirja, no hyvä. Ei tietenkään tämmöisiä henkilökohtaisia asioita ei pidi mennä sanomaan. Tietenkään, koska se tietohan kuuluu vain harrastajille. Ei muiden. Joten kysyn Nymanista myöhemmin. Niin tietenkin näin, mitä mä olin sanomassa. Sitten on myös joita ihmisiä, jotka ei ikinä liittynyt Korpiin. Esimerkiksi just vaikka tämä Markku Nummi. Eikö se ole se VR:n ratahaitokeskuksen kehityspäällikkö? Joku sellainen. Mitä? Joku sellainen. En kysynyt ihmeellisesti, kun mä tapasin hänet. Ai et kysynyt? Onko hän vieläkin siinä virassa? Siinä? Mä tiedän, se on jotain tekemään. Se on kohdassa. Jep. Hänellä on yllättävän paljon kuvia. Ja ihan jo monista eri aiheista. Supernumeri. Mikä? Supernumeri. Onko se hänen paikassa? Silloin meiltä koko perheen kirjoja tullut. Ai asuuko se siinä? Ei, se asuu. Tässä kirjassa lukee, että se asuu Vantaalla. Vantaalla? Mitä? Vantaalla. Jos nyt täällä luki täällä kirjan, tämän kirjan alussa luki, täällähän se lukee. Sitten esim. Mikko Alaveri, eihän käy liittynyt Korpiin. Ei ole liittynyt. Siellä muistaakseni josko on... Arne on, mutta hänelle ei yhtään kuvia. Hän on ainoastaan tullut kommentoimaan kuvia. Siellähän on se mahdollisuus. Kommentoida. Sitten Antti Roivainenkin oli joskus valmistelussa hänkin lähtineeksi. En tiedä miksi, enkin ole varmaan joku syy. Sitten siellä on kuitenkin yllättävän moni näistä nimistä, tässä lukee, niin on siellä sivulla edelleen. Esimerkiksi just tämä Tapio Muurinen, Kimmo Pyrhönen ja Jarmo Pyytävaara. Jorma Rauhalakin on siellä. Jaa. Piti muuten kysyä sulta yhdestä junatyypistä. Onko sulla se Lättähattukirja? Sitten se tarkoittaa, että säkin tietää sitä menopeleistä varmaan suurin piirtein kaiken. Vai mitä? Hetkinen, arvaatko mikä on meitsin suosikki juna? Kaikista Veera junatyypistä se paras. Arvaatko? Mä annan vihjeen, mikä on meitsin suosikkijuna kaikista VR-ihmistä. Tai no oikeesti kameraa sammutettu, niin mä annan vihjeen.